Heippa tirallaa. Joo, tämän videon aihe on semmonen, mikä on kiusannut hyvin monia tässä vuosien varrella. Ja sehän on tietysti tämä vanhojen autojen myyminen. Eli kun olet omistanut jonkun klassikkoauton nuorena, niin sä mietit aina, että voi, ei olisi sitäkään pitänyt myydä. Tässä nyt on tarkoitus tehdä pieni muutaman vuoden testi, että minulla on semmonen vanha Toyota Carina 2, jonka minä olen saanut Anopilta perintönä, ja minä ajattelin kokeilla nyt, että katuuko sitä, jos ei myy autoa. Eli se on nyt kunnostettu, viime keväänä katsastettu ja virheettä meni läpitte. Se oli tässä muutaman talven tuossa ihan lumen peittämänä, mutta nyt loppukesästä tein sitten sille tommosen tallin tein sille, jonne päätin sen sitten niin kuin säilöä. Siellä se nyt viettää talvea ja siellä on akku pois. Käydään katsoa, miltä se niin kuin näyttää. Ja näyttäähän se tietysti joltakin, mutta miltä? Täällähän se herkku makailee. Täällä se on hyvä olla. Nokkapelli on auki ja vähän se on likainen, mutta se pitäisi nyt kyllä ensi keväänä sitten vahata ja myllyttää ja vahata. Ja konehuoneessa näyttää tuollaiselta, siitä on akku irti, se on tuolla latauksessa. Ja jos tässä on ovi auki, niin minä voin tietysti vilauttaa sisällekin, niin näette kuinka siisti tämä on. Eli sehän on niin kuin yhden merkki. Vuonna 2000, tämä on 93 mallia, eli onko tämä sitten 92 mallia, tämä saa 2022 vuonna museorekisteriin. Silloin se laitetaan. Luultavasti tää silloin mulla vielä on. Tällainen värkki. Musta tuntuu, että ensi keväänä ei tarvitse kyllä paljon tehdä katsastuksen eteen töitä, että tää on sen verran hyvässä kunnossa, että ei muuta kuin näyttämään vaan ja leima on siihen. Joo, sitten se nähdään muutaman vuoden päästä, että kaduttiko tämä päätös pitää tämä vanha kärry eli voimaisena. Mutta niin kuin sanottu, niin minä olen myös katunut monta autoa, mitä olen myynyt Angliasta lähtien ja on siinä muitakin ollut Datsun tonnia ja 127 Fiatia ja kaiken maailman. Mutta tämä oli tässä, tämä on tällainen testi ja pannaan YouTubeen ja sittenhän minä olen jo tubettaja.